Akrosista aiemmin kuin koskaan, eli 5 reikä. Tänään on 31 kilometrin nousu ja ihan pirun kuuma päivä. Sen takia minä en aikaisin olla liikkeellä. Mikäs fiilis sulle tuli, kun sä näit ton ison vuoren, joka on meidän eessä? Semmoinen fiilis, mikä voi yhdellä sanalla kertoa. Millainen fiilis sulla on ollut tänään? Väsynyt. Henkeku. Ja lateikan. Ilman sua. Tää kyseinen henki kuljalatteen kannat tyyppi joutui ostamaan myös polvituen eilen ja ymmärsin mobilatin voiman. Se on ennen kyseenalaistanut sen, mutta se oli niin hyvä eilen illalla, kun se laittoi sitä, niin meni 2 sekuntia. Ei vitsi, tää toimii! Hän on nyt mobilat-fani. Yes. Nyt koittaa kohta vuoren ylitys, mutta parasta täällä, pakko sanoa, on tällainen tuore puristettu appelsiinimehu. Ei mikään auta raukka vaeltaa ja pobresitoa niin paljon kuin tää. Tää on ollut meidän niin kuin ilo täällä. Nyt syödään lämpimiä voileipiä ja Marina naureskelee mun eilen julkaisemalle videolle. Niin miten mä oon kävellyt koko aamu? Siis voitteko te kuvitella? Tämä myrtsy koko aamukavillinen. Mut nyt kun sä söit tosi rasvasta bekunileipä, missä on sian semmonen liha, niin nyt se hymyile ja vitsaile jopa. Voitteko te kuvitella? Täällä on ihan pahtavan kuuma, niin on pakko pukeutua tällä hyvin peittävästi. Ylipäätään mä ajattelin nyt kertoa, että miten me löydetään reittimme niinkö päivittäin. Niin tosiaan me ollaan ostettu semmoinen opas, joka kertoo meille semmoiset keskimääräisen päivätavoitteen, jos kävelee San Diego de la Compostelan 34. päivässä. No me ollaan suunniteltu, että me kävellään 33. päivässä ja jos päästään vielä nopeammin, niin mennään sitten rannalle. Niin sen takia ollaan koitettu kirjaa vähän ekstra kilometriä, muun muassa 42 kilsaa pari päivää sitten. Ja tosiaan sen lisäksi, että meillä on se opas, niin me seurataan semmoisia pätkiä, jossa on merkattu niinku reitti keltaisilla nuolilla tai simpukoilla tai sitten simpukan kuvilla. Ja niitä on aika hyvin merkitty. Vähän riippuu tietty paikasta, että tänään kun lähdettiin kaupungista, niin ei ehkä ollut ihan selkeää, mutta onneksi poliisit pysäytyi siihen viereen ja neuvosit, että mihin pitää kävellä. Ja ihan vaan tällaista, mitä muuta me ollaan opittu Santiago de la Compostela, niin tää on ihan vuosituhansia vanha pyhiinvaellusreitti, jonka vaeltaa parhaillaan kuukaudessa 10 000 ihmistä. Et ihan älytön määrä. Ja
No suomalaisia täällä ei ole, mutta tosi paljon saksalaisia ja jenkkejä ja jopa aussejakin löytyy. Ja sit ihan buen camino. Tosiaan kaikkia pitää tervehtiä aina ola tai buen camino. Mitä muuta me tiedetään tästä reitistä? Kaikki kylät, mitä tulee vasten tää kaupunkit, niin reitit menee kirkojen ohi. Ja siellä kirkossa voi saada leima. Niin muuten meillä on passit, missä me joka kylässä laitetaan saadaan leimat siihen passiin. Se vaelluspassi. Ja sit tosiaan kun se passi on täynnä ja siihen on merkattu, että sä oot vaeltanut. Mun mielestä se on vähintään jalan 200 kilometriä, mutta yleensä porukka vaeltaa tällaisen tietyn reitin. Niin sit sä saat sen todistuksen siellä Santiagossa. Ja voit olla ylpeä. Niin. Ja näitä reittejä on tosi monta. Me kävellään tällä hetkellä sen nimistä reittiä kuin Camino Frances, Napoleonin jalanjäljissä. Se kulki noiden Pyreneiden ohi ja etenee tätä pohjois-Espanjaa pitkin. Mutta sitten näitä on ihan tuolta semmoinen reitti, joka lähtee San Sebastianista ja keskeltä Ranskaa. Ja sitten on kuulemma tosi nätti reitti, joka lähtee Lissabonista, kulkee Porton kautta ja menee kanssa Santiagoon. Ja sitten on Etelä-Espanjasta. Mistä se lähti? Josta etelästä. Etelä-Espanjasta. Se on 1000. Joo. 1000 ja se on tosi pitkä. Melkein kaikki reitit on 1000, paitsi se Espanja, ei se Portugalin. Mutta oikeesti lähtökohtaisesti Camino de Santiago pitäisi vaeltaa kotoa asti. Et ennen vanhaa suomalaiset on lähtenyt ihan Suomesta ja mennyt Ruotsin kautta ja siitä laskeutunut. Ja me ollaan vähän huonoja suomalaisia tällä hetkellä. Mutta itse asiassa ei yhtä suomalaista emme niin tavannut nyt. Vissiin ei ne jaksa laskeutua sieltä.